Moi, ollaan tänään pelata Minecraftia ja ei perus Minecraftia vaan tutorialia. Mene pois. Häivy. Ja nyt voitais katsoa mitä me löydetään. Täältä. Se ei ole hiljaa peli. Kannamme ainakin tarvitaan sänky. Tai no, en tiedä löytyykö tuolla sänky, mutta vois käydä kattoo. Ottakaa, mä hoidan nää achievement-jutut tästä noin. No niin. Mä hoidin taas vähän näitä alkujuttuja. Niin päästään eteenpäin. Ja puut pitää hakkaa koko ajan. Anna. Voisin skippaa ja hetkeksi, että päästään vähän eteenpäin. Joo. Pääsin takaisin jatkamaan pienen. Flame yksi bull. Ei oliko se yksi? Joo, yksi. Nää voidaan pistää tänne. Mä uskon, että tää löytyy muita vähän niin ei. Tuolla on ainakin chesti ja tuolla on, onks täällä on temppeli, mennä sinne. Oh. Ja musiikkidiski. Mikä luotin kuin tommonen. Ei mikään. Mutta kelpaa kai se. Kiinni. No, no vois uskoa, niin mä uskoisin, että täällä sisällä on jotain. Reine. Chesti. Jätetään vielä noita. Täällä on eka tykkää, mitä täällä. Wow. Jos tehtäis laavan kesto potioneita, niin päästäis katsoa mitä tuon laavan takana on. Levere. Tässä on tää maalaus. Nether portal huone. Ei sit paljaa. Käydään nyt tsekkaan tää push. Mut ekana käydään.
kyllä pitäis noin. Täällä on mainaamassa, mutta no, eipä se siinä pikkuvikoja. No effect. Ja oliks se pakkukupe. Käytäs nyt käy. Voin katsoa mitä tuolla katolla on. Nyt tuli aina. Ja upeita vee. Pistetään tää vaikka tähän ja tää vaikka tonne ja hei mökki! Mökki! Let's go have a mök. Outs! Se ei mikään kauhean järkevä ollut. Nyt äkkii. Ennen kuin kamat katoo. Missä mun bobi? Mikä mun bobit on? Power. Ja leena tässä. Tässä taisi olla kaikki. Hei, tätä saattaa tulla ehkä vähän lyhkäsempi video. Mutta mä varmaan teen tähän perään. Ja toisen videon. Mutta eka mitä mä kurkkaan, mitä täällä on. Ja täällä on tietenkin uutin. Enemmän suojaa, mutta ja silti full. No, tämä video on ihan tähän lopetella. Pistäkää tykkäys, jos piditte tästä videosta ja läpysyä. Se olisi sitten vaan ensi videolla.